kyllähän se ehkä olisi pitänyt olettaa, että tuplamoottorin sähköpyörä näin kovaa menee, mutta jumalista tää tuntuu aika villiltä menolta. Tää sähköpyörä maksaa 2000 euroa. Ja tässä on 48 voltin 60 amperitunnin akku, tuplamoottori ja piikkiteho on melkein 3 kilowattia. Mä sanon, että mitä ihmettä oikeesti ne kiinalaiset siellä duunaa, kun ne pystyy rakentamaan meille tämmösiä. Tänään mulla on Valke-niminen H9 AVD sähköpyörä. AVD tarkoittaa sitä, että siellä on edessä ja takana moottori. Yhteensä 2800 wattia piikkitehoa, eli edessä on 750 wattin moottori, takana 1000 wattin moottori. Ja täällä on ihan järjettömän iso 48 voltin 60 amperitunnin akku, mikä tuottaa noin 2800 wattituntia akkukapasiteettia. Mä ajan niin paljon sähköpyörillä, mä ajan niin monella erilaisella sähköpyörällä. Kun tulee enemmän ja enemmän koettua sähköpyöriä, niin sitten kans standardit pikkuhiljaa nousee. Oh my god, tossa oli hiljaisuuspesä. Cool. Niin kun standardit nousee, niin se myös tekee osaltaan myös ehkä vähän vaikeampaa arvioida näitä sähköpyöriä, mutta sit välillä tulee tän kaltaisia sähköpyöriä, mitkä oikeesti säväyttää mua ja herättää musta semmosia tietynlaisia tunteita, mitä mä toivon, että myös monet muutkin pääsee kokemaan. Ja koska meillä Suomessa on ihana mahdollisuus ajaa tämän tyyppisiä teitä melkeinpä loputtomiin, koska näitä meillä riittää. Hiekkateitä, skutsissa, keskellä ei mitään ja mikäs sen parempaa kun iskee alle tuplamoottorinen sähköpyörä, missä on järjettömän iso akkukapasiteetti ja pistää vähän hanaa. Koska perskuta rollaa, tämähän muuten liikkuu. Kyllähän se ehkä olisi pitänyt olettaa, että tuplamoottorin sähköpyörä näin kovaa menee, mutta jumalista tää tuntuu aika villiltä menolta. Ja silleen aika cool, koska tässähän on 20 tuuman kokoiset 4 tuumaa leveät renkaat, niin kyllä tässä pitoakin riittää tosi näppärästi. Voi ajella tosi mukavasti täällä näillä hiekkapoluilla. Ja ihan oikeesti, tää vapauden tuntemus, mikä tästä herää, on ihan vertansa vailla. Mä kyllä ymmärrän, että tää alkaa menee jo vähän sinne niinku mopopuolelle, mutta siinä on se, että välillä on kiva ajella täällä skutsissa vähän kovempaa. My god. Ja tän takia tulkaa ihmiset luontoon, näette eläimiä. Tää on ihan upeeta. No sinne ne sujahti. Kyllä ne... Oikeesti ihmiset, menkää nyt sinne luontoon. Koska ei oo oikeesti mitään kauniimpaa kuin alkukevään luonto. Se, että sä oot kökkinyt siellä sisällä koko talven ja pääset nyt ulos vähän päästelemään, niin ei vitsi. Sen takia tilannopeudetkin on ihan hyvä huomioida, ettei sitä nyt ihan huoletta saa päästellä menemään. Aina pitää olla kuitenkin valmis jarruttamaan, koska hei, peurakin voi hyppää eteen ja siitä tulee vähän ikävää jälkeen, jos se hyppää peuran alle. Joten siinä on myös se, että tämmöisessä sähköpyörässä laitetaan avustusta pienemmälle, hidastetaan vauhtia ja sä voit silti päästä nauttimaan tästä tuplamoottorin väännöstä, mutta sä voit myös vaan körötellä ja katsoa näitä maisemia. Täällä on vähän jylhän näköistä, mutta on siinäkin oma kauneutensa, kun luonto sieltä puskee kaikki tästä ihmisen tuhosta huolimatta, niin sieltä se luonto aina puskee uudestaan. Mun ei tarvitse miettiä ollenkaan, että mitä jos mun akku loppuu kesken. Äärimmäisellä todennäköisyydellä se ei lopu kesken, koska tässä on niin paljon sitä kapasiteettia. Ja varsinkin jos vähän tälleen körötellään hitaammin, niin sä saat kyllä ihan oikeesti koko päivän ajaa tällä. Mikä on jotenkin mulle tulee semmonen ihana vapautunut tunne, että mun ei tarvi miettiä oikeastaan nytten mitään. Mä voin vaan olla täällä luonnon helmassa ja nauttia.
nopeasti voidaan selittää tästä sähköpyörästä sen verran, että täältä löytyy edestä toi näyttö, mikä on ehkä tuttu joillekin, jos olette katsonut mun videoita, niin Vakolen Gu20 ja CO20 Maxista esimerkiksi. Tässä pyörässä on myös semmonen siisti etu, että tää on varustettu GPS-paikantimella mitä ilmeisemmin. Valitettavasti mä en sitä pääse testaamaan, koska se on vain iOS puhelimille ainoastaan. Niin se on aika ikävää, mutta no, teille joilla on iOS-puhelin, niin, eli Applen iPhone toisin sanoen, niin pääsette hyödyntämään sitä. Ja siinä on se, mikä se on? Find My Apple tai joku semmonen sovellus ilmeisemmin siellä App Storessa. Ja sieltä sitten voi löytää sen appin, millä tän voi paikantaa, mikä on aika mielettömän siisti ominaisuus, kun ottaa huomioon tämän pyörän hinnan. Ja voi pojat, oikeesti, siis mitä ihmettä, tää sähköpyörä maksaa siis 2000 €. Ja tässä on 48 voltin 60 amperitunnin akku, tuplamoottori ja piikkitehohan melkein 3 kilowattia. Niin kuin mä sanon, että mitä ihmettä oikeesti ne kiinalaiset siellä duunaa, kun ne pystyy rakentamaan meille tämmösiä. No, ei siinä mitään. Minä kiitän kiinalaisia tästä duunista. Ja mä näytän teille vähän tarkemmin tätä vielä. Eli 203 mm levyjarrut löytyy tuolta. Jokseenkin ehkä vähän harvinaisuus. Aika lailla kaikissa näissä Kiinan sähköpyörissä, mitä mä oon testannut, niin on ollut 180 mm levyjarrut. Toki, nyt kun meillä tulee huippunopeutta niin paljon, niin mä tykkään kyllä siitä ehdottomasti. Löytyy integroidut etu- ja takavalo tuolta, jotka ottaa virtansa suoraan tuolta akulta. Erinomaista. Sitten on myös täydet lokasuojat. Annan pientä noottia kyllä siitä, että tää lokasuoja olisi kyllä sen verran pitkä, että se riittäisi tohon asti. Mä en sitten tiedä, että miksi sitä ei ole vedetty tohon, koska kuitenkin tuolla on varmaan akkuliittimet ja muuta semmoista, niin mä en kyllä tykkää siitä, että sinne roiskuu vettä. Se näyttää kyllä siltä, että se on aika tiivis tosta, mutta en mä silti halua ottaa mitään semmoista riskiä. Eli jos mä tän sähköpyörän nostaisin, niin mä jonkun ekstra läpän tohon kyllä virittelisin. Jos näyttää, että tuolla on jonkinasteinen joku reikä, ehkä minkä apu, mistä voisi ehkä saada jollain nippusiteellä vedettyä. Takalta löytyy muhkea penkki, ja tää on itse asiassa ilmeisemmin siinä lukee, että 50 kilogrammaa, mutta hei ihan oikeesti. Kyllä me kaikki tiedetään, että se kestää enemmän. En mä tiedä. Ja sitten tässä on kans kiva se, että tossahan on tommoset jousetkin. Penkki on ihan kiva. Ei mikään maailman mukavin, mutta semmonen niin kuin ei polje, niin se on kans ihan ok. Ja polkiessa se on kans ihan ok. Että se on semmonen vähän kompromissi niiden kahden välillä. Teoriassa tänne runkoon olisi mahdollista saada 20 amperitunnin akku vielä lisää, mikä tarkoittaisi sitä, että tähän voisi teoriassa saada yhteensä 80 amperituntia akkukapasiteettia, mikä on ihan posketon määrä. Sitten annan vielä noottia siitä, että miksi ihmeessä tätä reikää ei ole täytetty. Vesi voi mennä sinne sisään. Moottorinohjaaja on täällä sisällä. Okei, se nyt tuskin ei mene sinne, vaan se valuu tuolta reiästä ulos, mutta silti ihan tyhmä. Silti en mä nyt ekstra korroosiota kuitenkaan mun sähköpyörän haluu. Ja kuten näkyy, niin tähän sähköpyörään on vielä taitettava. Niin kuin montako asiaa voi sähköpyörään laittaa, en tiedä, mutta tässä on nyt laitettu vissiin ne kaikki mahdolliset jutut. On täysijoitus, on taitettava sähköpyörä, on tuplamoottorit, on järjettömän iso akku, on isot levyjarrut, on paikka kuski tai jollekin toisellekin tyypille, on lokasuojat, on valot, on mitä ihmettä. Mitä ihmettä? Mä sanon 2 tonnia, bro. Ja sitten on ihan kiva, että noi moottorit on siis, ei ole tavallaan pinnallisia, vaan noin metallia. Toki se tekee tästä pyörästä painavan, tää on oikeesti aika painava pyörä siinä mielessä.
Täällä oli kans mielenkiintoiset noi moottorin kiinnitykset, että silleen mielenkiintoiset ne oli tosi hyvät. Sitten jos aletaan puhumaan siitä, että okei, tää on 2000 €, niin mistä sitten kerran on säästetty, niin musta tuntuu, että esimerkiksi toi maalipinta on yksi semmonen, koska jos me katsotaan tästä ylhäältä, niin tässä on tämmönen ihme joku maalivika, mikä ei lähde siis pois. Nämä kaikki komponentit, mitä tässä on, niin on tavallaan niinku silleen halpoja, mutta kuitenkin suhteessa siihen käyttötarkoitukseen, mihin tää on tarkoitettu, niin ne on kuitenkin aina riittävät. Et se on niinku bare minimum ja siitä ehkä aavistus ylöspäin, mutta niinku vaihteisto on esimerkiksi halvinta Shimanoa mitä saa. Nyt mulla on 2 sähköpyörää, missä mulla on isot akut. Et musta tuntuu, että mä kyllä pidän nämä molemmat. Eli tästä tulee mun Lappeenlandille tää on vähän semmonen workhorse. Ja sitten Anijoki jää semmoseksi ajeluvehkeeksi, millä mä sit ajelen enemmän. Niin, Anijoki on siis vakionopeuden säädin, niin sen takia mä tykkään siitä aavistuksen verran enemmän niin kuin pidemmillä matkoilla. Tää kyllä huiputtaa paljon enemmän kuin Anijoki. Anijoki on paljon enemmän vääntävämpi se yksi moottori, mutta ei se kyllä voita kiihtyvyydessä näitä 2 moottoria mitenkään. Näyttö vielä, eli tässä on nyt mä laitoin 9 asti nuo avustustasot ja tommonen 3 on tosi hyvä. Ja Iistä kun painaa hetken pohjassa, niin se vaihtaa sen moottorin, eli se on ensimmäisenä aina päällä toi takamoottori, sitten se vaihtaa sen tohon etumoottoriin ja sitten se vaihtaa sen tuplamoottoriin. Sitten jos vielä kerran painaa, puolitehonen periaatteessa. Eli se niinku leikkaa ilmeisemmin ne molemmat moottoritehot niinku puoleen. Tossa on kans toi saa valot päälle ja sitten ei ollutkaan oikein muuta. Iistä jos painaa kerran, niin sit sä näet siitä noi maksimikilometrit, keskimääräiset aika ja kokonaiskilometrimäärä. Mut tälleen 3 avustuksella tuplamoottorilla tai just tämmönen 25 kilometriä tunnissa ja jumaliste kun liikkuu. Ihan mistä vaan. Jos tässä niinku, oi vitsi, mä mietin jo niinku talvea, että ei herra jesta, tähän nastarenkaat, lasket vähän paineita, niin ei vitsi, tää menee ihan mistä vaan. Mut siis oikeesti, jos sä haluat ajaa 25 kilometriä tunnissa, niin siihen tää pyörä myös soveltuu ihan erinomaisesti. Täällä on tosi kiva, sen nopeuden voi rajoittaa siis tuolta näytöstä, jos sä haluat. 25 kilometriä tunnissa siis tuntuu tosi kivalta, että mä voisin rajoittaakin tän tähän nopeuteen. Noi on vaan noi pisimmät siirtymät, mitä mä teen. Niin niihin toki se korkeampi huippunopeus olisi aina kivempi. Mut vitsi. Se, että niinku, nimenomaan tämmönen 25 kilometriä tunnissa on nyt perusteltavaa tämmöisellä tiellä, koska tää on vähän vaikeampi kulkusempaa ja täällä kovempaa ajaminen ei ihan hirveästi tuo enää iloa sit välttämättä lisää. Toki, kuten tuossa videon alussa ehkä näitte, niin oli mulla aika kivaa. Kyllä siitä aina pääsee nauttimaan, kyllä tietenkin. Mutta jos mä otan sen silleen, että jos mulla on joku pitkä matka edessä nimenomaan ja mä tiedän, että mä tarviin kaikki ne ekstra kilometrit, mitä mä akusta irti saan, niin kyllä mä silloin sen 25-32 siinä välissä yleensä tykkään ruisailla menemään. Tossa olisi muuten aivan upea telttapaikka. Ei vitsi. Pitäisikö mun tulee joskus tänne telttaille? Mulla olisi se Fido-video tulossa. Siinä on Fido T1 Pro muistaakseni. Siitä on tulossa video ihan kohta puoliin. Fido pyysi siitä telttailuvideoa, niin se olisi suunnitelmissa. Mä tässä samalla vähän katseskelen, että minne mä oikein menen telttailemaan. Fiidossakin oli ihan hyvä akku koko, mutta eihän se ole mitään verrattuna tähän. Mut joo. En usko, että Valke haluaa, että mä puhun hirveästi Fiidosta, joten musta tuntuu, että me laitetaan tää video pakettiin. Käy tsiigaamassa Valken sivut. Niillä on pari muuta erilaista pyörää, mutta sanon kyllä, että tää on ihan ehdottomasti niistä kaikista mielenkiintoisin. Ja semmonen, mitä mä harkitsisin, jos sun käyttötarkoitus osuu semmoseen, että sä tarvit pitkää toimintasädettä tai
Sä tarvit paljon tehoa sun sähköpyörästä, jos haluat esimerkiksi vetää sillä asioita. Mulla on tulossa videoita sähköpyörien peräkärryistä myös. Mä ajattelin tilata yhden vielä lisää, mulla on jo 2. Niin sen jälkeen sitten mä ajattelin tehdä niistä vähän semmoisen koostevideon, että minkälaisia erilaisia sähköpyörän peräkärryjä on markkinoilla tarjolla. Mutta ei mitään. Kiitos, että katsoit tämän videon. Käy tsiikaamassa ne linkit tuolta videon kuvauksessa ja ne tukee yleensä aina tätä kanavaa. Ja se tukee tietenkin kanavaa ja se on täysin ilmasta. Eli kanavan tilaus ja videosta tykkää. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moi!